sitten aktivoimaan tuo. Koska sen haluaa nyt hakea, koska se on tässä ihan vieressä. Ja sitten jotain muuta. Another side quest. Oh, sinä huomas. Eikö huomannut? Linnut tosi. Tingus. Siellä näkyy huutomerkki. Mahdollisesti side quest jossakin täällä jollakin. Joo. Okei. Okay. No täällä... What? No häikissä. Miten? Niin paljon kissoja. Miten mä teidät tota syl... Nope. En tii. Jotenkin. En oo varma, että miten. Loot! Pistä se pois. Pistä mekkaa pois. Pistä mekkaa pois. Elää pistä. Jotenkin se piti olla mahdollista, että noita ottaa noita kissoja hoitaa, mutta ei oo vielä selvinnyt, että miten. What is that? Oliko siinä lintu? On. Eiku? Ja kyllä sieltä taitaa olla lintu. Mikä ihmisiä. Anyway, synkkistellä. Senus perception increase. Hyvä Senu. Oi, jonttila on tullut tänne mulle. Aloki kasaan valmiiksi, onne mukaan. Kukaan muutenkin mitä 1000 kertaa toki ehkä kuuluu? En tiedä. Mutta monta kertaa. Mitä te teette? Hei kiss. Things. You're doing things. Kameli. Kameli. Mistä ilmestyt? Olit yksi niistä kissoista, mutta muutit muotoa. Haha, on se ketku. Tuo, Aare Treasure, kyllä. Siellä olisi side quest. The Hungry River. Joo. Mikä on tämä logo? Ei se ole logo, onko se live? Se on live. Mikä on tämä logo? Ei mikään. Oikeastaan tuon mä haluan käydä ehtimässä. Eikö siinä jossakin oo... Eipä siinä oikeastaan. Anyways, let's go! Se olisi semmoista fast travelia. Go to custom marker. What the? Go to custom marker. Äläkä aiheuta hässlinkiä täällä. Tässä kameli, se on attitudeä. Kamelikin no fuck, jos on tees. Eipä siinä. Tänään ei oo vielä ollut mitään semmoista hirmuisen ultimaattista glitsailua vielä pelissä. Tai aina kaita on hoksunut. Mikä on harmi, koska aina nyt hauskaa, että se välillä rupeaa glitsaamaan joku hahmo tai tapahtuma tai alue tai jotain. Mutta joo, kyllä niitä uskottavasti vielä kerkiä tapahtuu jotakin hauskaa. Pakko, koska hyvin iso peli. Hyvin vaikea pitää ja optimoida ja kaikki tarkistaa, että kaikki oikeasti toimii. Vaikka Ubisoftilla onkin hyvin paljon, mutta on varmaan tätäkin tekemässä. Monta tiimiä ympäri maailmaa, mutta kuitenkin... Okei, siinä on... Se kyllä on myöskin aivan älyttömän hienon näyttävän näköinen. Se on niinku... Jossakin tässä. Onko se täällä talon sisällä kenties? Hey you! Stop! Fuck! Niinpä tietenkin, sillä on...
vartijoita ottamassa. Koska miksi ei? Mietinkin, että voiko se vaan olla näin helppo, että kävele ja hae aare. Mutta ei siellä ole vartijoita jossakin. Joo, restricted area, loot, treasure, täällä ei oo muuta, okei. Missä se näyttäis, että onks aarteita tuolla? Sitten tänä ei oikein... Eiku siellä näkyy kolmiota, okei. Okei. Niin joo, aarteista, missäkähän se on? Nyt kun vielä muistaa. Oliks se tämä? Joo, tämä. Viimeksi ei tullut otettua aarteita, koska jatko main storylineissa ei vihtinyt jäädä hippailemaan, mutta nytten voisin hippaile hankkia kaikki aarteet taskuun. Ja niistä hyötyä siellä maassa tai arkuunsa on. Getting the gets. Kuinka häkkiä te hoksaatte minut näin niinku päivässä aikaan? Onko täällä muuten archereita? Oikea äkkiä menee, niin ehkä kerkii. I'm a bush. No niin, ja silloin te ilmestytte. Well, fuck. Hitaasti ja rauhallisesti. Keep a cool head. Mitä sä teet? Sä teet leipää tai jotakin. On mahdollisuus ampua äkkiä korvasta sisään toisesta ulos. Sillä oli niinku salaman nopea refleksi. Se näki, että vähän sen valakoneen huppu nousi pusikosta, niin heti hei! Sillä oli nopeat refleksit oikeesti. Sitten jos sinä menet kahtoon, niin mä pääsen sinne taakse hippaille. What happened here? Yes! Hieman tarkkaan myönnetty. Äkkiä kaveri kantto. Siellä nimittäin liikkuu joku. Vai soodat? Oliko se kissa? Ehkä se oli kissa, joka liikkuu. Se oli vain tuuli. Ei kyllä siellä menneet, mutta joku. Joo. Eikö sä sitä vartio? Kyllä ehkä. Jeppi meitä. Come on, mene! Go by. What? Oh fuck! Se oli siinä. Noni, huota! Loot. Noni. Sitten lähtee mähin. Gosh darn it. Siellä oli toinen tyyppi. Jei. Mutta sinä et oo koskaan hoksannut siellä mitään, et. Go! Mene vielä kun kerkeet. Mitä? Se assasinointi oli aika hyvä, vai mitä? Se oli aika hyvä. Wombo combo! Tää on kyllä... Oh, brutaali näköistä. No, välillä se menee mahinneksi. Ei se mitään. En ota restarttia. Fuck that noise. Otan kyllä tuolta soft letherin ja kolme kolikkoa, koska joku oli laittanut sinne jauhoja sekkaan ne kolikot. Koska miksipä ei. Älä lyö. En ole koskaan sulle mitään. Right there. A treasure. Älä kiipeä sen päälle!
Really? Skepta? Really? Ei se mitte. Se voi myydä, jos sitä ei ota käyttöön. Sitten oikeastaan ennen kuin sinne peissiin menee hippaille, niin haluan tutkia myöskin tuon. Se houkuttaa siellä nyt niin paljon. Pääsisikö sieltä hyppäämään äkkiä ylös? En tiedä, onko täällä ketään enää, mutta en jaksa ja ottan kyllä silleen vaikka. Koko. Ei kun kato. No, voit sä mennä nuihin, ei se haittaa. Kunhan mene sitä köyttä pitkin. Moi! Pesi sinun selkeä suurin piirtein. GG. Joo. Eikö oli täällä? 70 metriä. No joo, oli. Okay. Niistä vaatteista oli myöskin puhetta. Että jos sattuu jotain uutta löytää, mitä haluaa ruveta pitää. Muistaakseni en ole täällä käynyt kahtomassa, että mitä sinä kauppat. Haluu! Tui! Maasai Warrior. Outfit traditionally worn at by the fierce warriors of the Maasai people. 2 tonnia siitä. Oh my god. Egyptian hedgi. Se on mahma rauder. Hei sinu! Rather distinguished outfit, though still suitable for the demands of everyday life. Maksatta. No siis, joo. Why not? Tätä vaikka sellainen. Katsotaan minkälainen se on. Ja, ei muuta vihti jättää. Upgrade-tavaroita, kun joskus kuitenkin itse sitten, kun tai sen pääsee upgradeaamaan, niin kaikista näistä on hyötyä. Mistä ei ole hyötyä, niin voi myydä sitä myöhemmin pois. Kun ei rahalla muutakaan tullut tekemään. Niin, Blacksmith, olisiko sulla niitä bronzeja, niin saa jää ne upgradeit hoidettu? Missä sä täällä oot? Right there. Otetaan kohta uusi paita päällä. Paita päällä. How can you indeed buy? Olisiko sulla... Please. On, yes. Sulla on 4. Riittääkö se? 300, joo. Cedarwood, joo. No, iron on siis joo. Mutta että... Alright. Some may call this junk me, I call the treasures. Hyvä huomioon. Hyvä huomioon. Lisää targetteja, okei. Okay. Miten me näitten kasvot tiedätte? Ollaanko me nähty niistä valokuvaa tai jotain? Koska siis... Kaikkia näitä me ei oo itse tapettu. Oliko yksi vai kaksi oli vissinkin toi aija tappanut. Jotenkin me tiedetään, että miltä ne näyttää. Ei se haittaa. Small things. It's fine. Mikä se on? Tuo. Kissa, please, rauhoitu, äläkä ramppaa sinne. Mikä sinulla on tänne? Annakko mä katson tätä mun uutta pukua? No mä oon vaan itelles. Mitä? What are you doing? Anyways. New dudes. Oliko se nyt tulossa? En tiedä. Sitten... Joo. Upgrade, niin tämä. Se vaati Cedar Wood, joo. Tuo vaatti melee damage, joo. Increase health. Soft letter ja sitten toi on toi joku toinen. Mä en tajassa aja molempia. En ikävä kyllä, okei. Okay. Eiku hetkinen. Ei, en saa, okei. Okay. Range damage. Kyllä, joo.
maksaa, mutta sen haluaa, koska onhan sen hyvä. Yksi jää puuttu. Goddammit. Jossa mun heltti. Sitten se... Tarvitsee 9. Joo. Eli me saatas... Tommonen. Tai vastaavasti... Tommonen. Ja mä luulen, että se päädamaake on ehkä semmonen, joka vie voiton nyt. Moi. Tämä vaatii sitten... Sumi! Edelleen se yhden... Soft letter muistakseni. Hei kissa. No joku hätää. Niin, treasure. Mennään näillä kuttelilla. Nyt. Näillä kuteilla siihen asti, että vaihdetaan seuraava paita päälle. Yksi soft letter ja sitten... Sai... Taas uuden upgrade. Niin joo, ja toi nyt näyttääkin vähän erilaisemmalta. Oh, that's so cool! Oi, makee. Oikein makee. Olisiko täällä potskia lainattavaksi? On. Eiku onko? Please. Give a boat. Boat. No? Nilfuka. Pitäis olla omaa potski. Summonat aina. Oi! Siellä menee jollakin potski. Hei, annakko mä lainaan vähän se. Vähän lainaan, en kauaa. Oi the mate! Wait, mate! Terve. Eikä haittaa, jos lainaa. Mennään kato Arjatti. Kato, mä lainaan hetken. Älä näytä mulle nyrkkiä. Pääset Arjatti mukaan. Mieti nyt, kuinka monesti pääset Metson kanssa Arjatti mukaan. Sitähän menee. Sitten saat katoa jatkaa arkipäivästä elämää ihan niin kuin tykkät. Sunken Temple of Sera. Okei. Okay. Oh wow, this is cool. Onko siinä eka? On. Ei tarvitse mikään vielä. A hungry hippo! Hippo no! Et oo hippo tosissa. Et oo nyt tosissa. Et oo nyt oikeesti tosissa, että mulle et suuttunut jostain syystä. Oh lord, hippo no! Hippo no! No hippo! Bad hippo! Oh, hungry hippo! Kipe! Oh, fuck! Miksi sinä oot mulle vihane? Why is this a thing? Fuck! How about that? Tuppa näköisellä. Sä oot nuoleen ohto. Niin?
Come on, se olisi kuollolla. Piikillä olisi. Voi että. Voi öttö. Polis! Vettä on huonolla painolla. Ei. Voi... Vahu sinun kanssa. No pois! Ei, en mä sua tästä saa osua. Mennään vetteen tappaleeseen mukaisesti. Come on! What's going on here? Hungry, hungry hippo. Niin! Tulet siihen. Katsotaanko, kuka vie potin? Kuka vie potin? Welcome to the hood! Niin. Onko vielä nälkä? No ei oo nälkä enää. God damn you. mutta niin, minun aare jahti jäi cliffhangeri. Ah, Retter. Hip, please. Moi taas. Älä välitä tuosta isosta puremasta, mikä tuossa on jalassa. Se on yksi hippo, hykkäsin kimppu. Thing happened. Mennäänpä äkkiä. paitsi että mihin mä menen äkkiä. Tuonne mä menen äkkiä. Täällä on vaikka kuinka paljon aarteita. The fuck? Vissinkään ei ollut muualla. Nope. No, sinällään nopeampaa päästäänkö tehdä näin. Mutta miksipä ei. Saa nyt tämä... Oliko se nyt kauppias vai oliko se muuten vaan lähtenyt liikkeelle, mutta saa nyt pitää tämä vanha rouvas henkilö tämä potskis. Tekemisen määrä tässä originissa, tässä Assassin's Creed-pelissä, sitä on paljon, siis sitä on hyvin paljon tekemistä. Se on oikein itsestä niin kuin henkohtaisesti aivan älyttömän mukava! Minä oletin, että joo, moi. Ei passannutkaan sillä lailla tehdä. Fuck me life. Tulipa nostalgia, koska noita on käynyt aikaisemminkin. Treasure beyond measure. Toistaiseksi tää on ollut tälle Assassin's Creedin tälle lorelle ihan uskollinen jopa. Ja se on sillai muutamia asioita ottanut ja kertonut ja selittänyt, että miten niistä on ehkä opittu. Miten tavallaan tästä eteenpäin uudet assassinit on oppinut sitten, että hei, miksi tämä Hidden Blade on sellainen ja miten se toimii niin kuin se toimii. Siihen aikaan, kun teknologia ei ollut niin hyvin kehittynyt, että pystyi muokkaamaan sitä asetta ja kehittämään. Niin sehän oli juurikin tällä Altairilla semmonen, että Hidden Blade, kun se otti käyttöön, niin siltä lähti nimetön pois. Niinkö? Okei. Okay. Aijaa, no parana äkkiä kykkyä. Niin sitä on kuitenkin pidetty myöskin tässä yllä. Että se on sillai sattuman kautta vai oppinut tämän. Mutta siltikin se on vielä vähän mysteeri, että... Keneltä se niinku tuli tää... Hidden Blade ihan aluksi. Se on niinku vielä ihan vähän se auki. Hetkinen.
was I going? There is no knowing where we are going. Menin jo ohite, koska rupesin höpöttää. Okei. Kyllä mä mieluummin ehkä täällä yöllä liikkusin, mikä tässä ihan vissiin kohta alkaa kyllä tullakin. Koska pimeys. Shadow hide you. No good stuff. Mutta no, ei ole mikään hoppu, että voidaan vähän sen koittaa hippailla myöskin tällain varovasti valoisan aikaa. Mennään vaan äkkiä, ettei jää tonttia ostaa. Archereita. Ei, kyllä ei täälläkään ole. Pelkästään nämä talon katot. Se, että täällä voi olla. Or not. Okei. Jossakin tuolla. Op! Ai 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 ai. The sneaking music. It's back. Se talon sisällä kenties. Joo, kyllä se vahvasti näyttäisi, että se on talon sisällä. That's cool. Täällä on niin paljon. Siellä on myös joku sininen. Joo. Joku sininen. Voisin ottaa sinut jouskarilta, tai sitten mä voisin vaan alkaa tägäämään näitä tyyppejä. Sinulla on pääkallo. Me voidaan headshotilla sneakissä ottaa sinulta niinku yhdestä helttipalakista noin yksi viidesosa. Okei. Ei onneksi edes kova tyyppi. Oh my goodness! Miksi sinä et hallitse tätä Egyptiä? What the fuck gives? Okei. Voinko mä sinua yrittää ehkä salamurhata? Ois aika makeet expot. Things! Oh, wish me luck, I'm gonna need it! Hey, hold on! Juntilla, why you do this? Ammut ohi, kyllä ei siinä mitään. Osaatteko te tulla täältä kaivamaan? Annatteko tätä vaan joskus periksi? Testing things, koska nyt jo jäätiin kiinni, niin pitää ne ehkä kohta ottaa uudestaan. Teekö sä koskaan mitään? Sä vaan pyörit siinä. Täyttää niinku kaksi on minut huomannut, mutta kukkaan muu ei. Joo. Se on ihan ok, että toi jääkaappipakastin ei oo minua huomannut. Hei. Ai ai ai, desynkronaiset. Hyvin nopeasti. Excuse me, what? Oliko siellä lisää tyyppejä, jotka oli niin kovaluokkaisia kuin olloja vai? What the heck? Siinä ei ollut kyllä mitään mahiksia. Game please. Give me a fighting chance. Give me another chance. Tai ainakin edes mahdollisuus.